Nordic Gravel Series Espoo Primavera ja Gravel-kausi käyntiin tänään. Ihan mahtavaa olla täällä. Aurinko paistaa, linnut laulaa. Luonto on aika erinäköinen kuin viime videolla. Tätä ollaan aika pitkälti koko pitkä talvi tässä odoteltu, että odotukset on kovat. Tässä tapahtumassa ei ole ajanottoa, tämä ei ole kilpailu, mutta kyllä me lähdetään silti ajamaan lujaa, mutta ei ehkä ihan täysin. Tässä on 3 eri reittivaihtoehtoa ja me ajetaan toi pisin 120 kilsaa. Ja tavoite on sen päästä pysähdyksineen semmoiseen 6 tuntiin maaliin. Lähdetään ajaa Pauluksen ja Riinan kanssa tätä pitkää matkaa. Mika tulee vielä tuosta alkumatkasta lyhyempää matkaa. No Mika, hyvän näköinen pyörä. Morjesta. Hei, pitääkö me ilmoittautua vielä? Pitää ilmoittautua. Teidän pitää ilmoittautua. No voi. Lintusaari. Noniin, voidaanko me nyt lähteä? Nyt me voidaan, te olette ilmoittautunut. Nyt me voidaan. Olen sanonut tän ennenkin, mutta on kaunista. Ei meillä Salpausselällä näin sileetä ole. Se on jotenkin ihana. Muistanut, että on näin nopsaa. Banaania. Mistä hinnan tuossa taskussa? Jaha, hei. Yes. Siellä Pauluksen juna lähtee. Hei, kivaa päivää. Moi. Eka tauko. 18 kilsaa jo. Mun mielestä spekseissä sanottiin, että se piti olla 35 kilsan kohdalla. No, katsotaan. Ei tässä mitään, ei tässä ollut montaa huikkaa ehtinyt vielä edes pullosta ottaa. Niin matka jatkuu Pauluksen ja Riinan ajoseurana. Ja niin, hyvältä tuntuu ajaa polkupyörän tänään. Niin se on.
Nyt käännytään Meikoon ja takas Soratielle. Tää nyt päivän eka nousu periaatteessa. Eikö tää oo vähän niinku kohdassa 36 eka nousu, tätä ennen vain mäkiä. Kuinka monta kertaa yhdellä videolla voi sanoa, että onpa siistiä pyöräillä tänään, ennen kuin se menee silleen liian imeläksi hehkuttamiseksi. Oho, no se on aika kova jo, 12. Mä ajattelen sellainen 4-5 voisi olla. Aha, 7 prossaa. 9. Mä keulin. Suipian kartanolinna on siis juuri ohitettu ja aika tämmönen mukava mäki vai nousu tästä nyt voidaan tietty. Hyvä kyykky. Tää on rapputyyli. Aha. Itse asiassa nyt kun ollaan tässä, niin nyt ollaan. Mitäs Tyyli ja Pekka? Tommonen. Okei, tommonen sulava. Niin Pientä kilometritsekkausta tähän väliin. Nyt ollaan ajettu 70 kilsaa. 48 näyttää, että olisi jäljellä. Ajoaikaa on kulunut 3 tuntia 10 minuuttia. Keskinopeus vähän vajaa 24. Ihan mukavasti aikataulussahan tässä ollaan. Aurinko paistaa, linnut laulaa, pyörä kulkee. Mukava olla Pauluksen ja Riinan kanssa täällä ajellessa. täysin lavastettu tilanne. Niin on, nyt mennään. Hei, kiitoksia. Hyvä, kiitos. Toka tauko, vähän pidempi sellainen ohi. Nyt lähdetään pötköttelemään sit toi vika 40 kilsaa maaliin. Peikkola ohitettiin vauhdikkaasti asfalttipinnoitteella. Nyt ollaan täällä Nuuksion kansallispuistossa. 100 kilsaa tulee kohta täyteen ja sitten vielä parikymmentä jäljellä. Mikäs meno? Hyvä meno.
ajaa. Yes. Mites täällä? Täysin. Mulla on hyvät vetobiliteetit. Ai. Ei saa katki. Ei, putki on päällä. Tälleen niin kuin välihuomiona niin on kyllä aika siistiä ajaa silleen samaa vauhtia. Tai siis silleen, että saman vauhtisten kanssa kyllä. Se oli varmaan se lausen rakenne, mitä haettiin. 17,24. Sole mikä. Pahtava, kuuma aurinko, pölyinen soratie, ylämäki. Ai että. Ai että. Onko se tosta? Luontokeskus Haltia, Nuuksio. Sitten ruvetaan vetelemään. Lahtelainenhan keittelee yleensä cappuccinoa tässä kohtaa vielä ja sitten niin ruvetaan kyselemään ylämäistä. Pitkästä aikaa pääsee ajaa tätä reitti 2 tonnista. Ei ole tullut pitkää aikaa tätä ajettua. Päivän eka, todennäköisesti myös vika. Ketun lenkki. Mut saatiinpahan vähän lisää nousumetreitä. Nyt ollaan just siinä pisteessä, kun kokeilee vielä laittaa, mutta ei sieltä löydy enää kevyempää. Ei löydy kevyempää enää vaihteesta. Yeah! Sitten taas vielä. Noin. Sit mennään väliin. Joo. Yhdet vielä. Paulus Pogačar vetää siellä. Siellä se menee lämmittelee saunaa perin. Päällimmäinen fiilis on, että reittikokonaisuus oli just sopiva. Oli vähän polkua, oli soratietä, oli päällystettyä, sopivassa suhteessa. Ei häirinnyt yhtään ajaa, välillä vähän päällystettyäkin pintaa. Iso kiitos vielä Paulus ja Riina ajoseurasta. Kiitos Nordic Gravel Series yhteistyöstä. Kiitti. Tilaa video. Kyllä mä vissiin vähän noita ajanut. Tilaa kanava. Tykkää videosta. Kommentoi. Niinhän mun piti sanoa. Jes. Hyvä fiilis. Onhan tää polkupyöräily mukavaa tämmöisessä
kesäisessä säässä.